Joo, hyvää huomenta kaikille. Olen Sami Mustonen -Heleniltä ja nopeasti lyhyt esittely itsestäni. Ja, ä, mun opiskelutaista on tuolla Otaniemessä. Olen lukenut siellä energiatekniikkaa ja Helenillä on, on nyt ä, projektitoimintaa kehittänyt yli kymmenen vuoden ajan eri, erilaisissa tehtävissä. Ja sitten, jotta konkretia siihen projektitoimintaa säilyy, niin olen myöskin toiminut projektipäällikkönä erilaisissa voimalaitos, lämpölaitos, investointi sekä järjestelmä- että toiminnan kehitysprojekteissa. Ja vapaa-aika menee aika paljon niin sanotun majatalon ylläpitämisessä, ja jossa asuu itseni lisäksi vaimo ja neljä lasta, eli aika menee hyvin paljon kyllä siellä. Ja urheilua yritän harrastaa sitten mahdollisuuksien mukaan. Esityksen aiheena on, on hyvä projektisalkun hallinta ja sen johtaminen Helenillä. Ja meillä on tarkoitus, että mä esittelen Helenin matkan hiilineutraalin energiantuotantoon ja sen jälkeen sitten Helenin matkan ä, hyvään projektisalkun johtamiseen, koska nämä asiat liittyvät hyvin tiiviisti toisiinsa. Tässä projektisalkun johtamisessa käydään läpi ensin meidän projektijohtamismalli, haasteet ja, ja johtamisen kehitystyö ja sitten sen jälkeen Thinkin Portfolion pokkia ja käyttöönotto. Ja sitten lopuksi käydään vähän niitä, näitä, mitä hyötyjä me nähdään työkaluissa, mitä haasteita ja mitä oppeja on, on kertynyt matkan varrella ja mitä kehitystyötä tullaan tekemään vielä tulevaisuudessa. Helenin visiona on olla markkinoiden asiakaskeskeisin energiayhtiö ja tuoda uuden energia-aikakauden mahdollisuudet jokaiseen ulottuville. Ilmastonmuutos on kuitenkin fakta-asia, ja sen eteen meidän täytyy tehdä paljon töitä, jotta saadaan nämä päästöt vähenemään. Ja Kaupunkien energiayhtiöt on ratkaisevassa roolissa kuitenkin sen ison energiatuotantomäärän takia, ja myöskin nämä uudet teknologiat, niitä pyritään ottamaan käyttöön sitä mukaan kun niitä tulee, ja testata. Helenistä lyhyesti. Meillä on konsernissa noin tuhat ihmistä, joka pitää sisällään emoyhtiö Helenin ja sitten sähköverkon. Liikevaihto on, on, on noin tuhannen miljoonan luokkaa ja yhteensä meillä on kaukolämpöverkkoa noin 1400 kilometriä. Ja Helsingin kiinteistöistä yli 90 prosenttia on lämmitetty kaukolämmöllä. Hiilineutraali meidän on tarkoitus olla vuoteen 2030 mennessä ja meillä on yksi maailman toimivimmista sähköverkoista ja sen toimintavarmuus on yli 99,9 prosenttia. Ollaan Suomen toiseksi suurin energiayhtiö ja meillä on vielä pitää kehua, että meillä on maailman suurin lämpöpumppulaitos tuolla Sörnäisissä Katrivalan lämpöpumppuluolassa. Me olemme siis matkalla kohti hiilineutraalia energiatuotantoa ja puolentoista vuoden päästä me suljetaan Hanasaaren voimalaitos ja sieltä silloin meidän energian, uusiutuvan energiantuotannon osuus nousee 25 prosenttiin ja sitten vähennetään hiilidioksidipäästöjä 40 prosentilla. Seuraavassa vaiheessa vuonna 2029 luovutaan kivihiilestä kokonaan ja siihen ollaan ollaan etsimässä niitä parhaita ratkaisuja. Että yhtenä vaihtoehtona on tuoda hukkalämpöä nesteen jalostamalta Helsinkiin putkea pitkin, ja, tai sitten toisena isona, isona vaihtoehtona on, on, hyödyntää laajamittaisesti merivesilämpöä. Mutta joka tapauksessa meidän on tarkoitus olla, olla vuonna 2030 täysin hiilineutraali energiantuotanto tuotteista vielä sen verran, että tämän sähköverkon, laadukkaan sähköverkon ää, lisäksi meillä on lähes 600 000 sähköasiakasta ympäri Suomea. Myydään lämpöä Helsingin kiinteistölle ja myöskin jäähdytystä kasvavassa määrin. Ää, tuotetaan paikalli tehdään paikallisia energiantuotantolaitoksia, aurinkovoimaloita, ää, mahdollistetaan älykkäät kiinteistöt erilaisilla ratkaisuilla, Sähköinen liikenne on kovassa nousussa, sähköautojen määrä kasvaa isolla volymeella vuosittain ja lisäksi pyritään muita, muita tuotteita tuomaan asiakkaille. Tästä meidän projektiin johtamismallista. Meillä on siis ABC-malli käytössä, joka on projektiinstituutin projektinjohtamismalli. Se on ollut käytössä Helenillä yhdeksän vuotta. Siinä on, on siis kolme eri tasoa, on projekti taso, yksittäisen projektin johtamisen taso ja, ja projektityön toteuttamisen taso. Ja se perustuu portti, portteihin, päätökset tehdään eri porteissa ja, ja malli on geneerinen, se soveltuu minkä tahansa projektin käyttöön. Mutta käytännössä valitettavasti se on ollut meillä niin investointiprojekteilla käytössä, että muut projektit on jäänyt vähän varjoon siinä. Mutta tota, Tietysti jos me ajatellaan meidän investointeja, niin ne on ollut tärkein, että ne saadaan vietyä aikataulussa ja kustannuksissa läpi. Lisäksi meillä on toiminnanohjausjärjestelmä, Otettiin pari vuotta tämän mallin käyttöönoton jälkeen käyttöön ja sitä ollaan hyödynnetty sitten projektisalkkujen johtamisessa. Että saatu projektisalkuista raporttitiedot ja kustannustiedot helposti projektipäällikön ja salkunhaltijoiden käyttöön energiamurros on aiheuttanut, että meillä on paljon pieniä projekteja. ennen ehkä oli sillä tavalla, että tehtiin vuosittain yksittäisiä isoja modernisointeja ja sen jälkeen sitten tämä vuosihuoltoja, mutta ei, ei siinä määrin tämmöisiä pieniä esimerkiksi aurinkovoimaloita tai sitten sähköisen liikenteen tuotteita tarjottu asiakkaalle. tämä on aiheuttanut sen, että meillä on on hirveän paljon ollut tekemistä jossain muussa kuin näissä meidän projektisalkuissa. Et meillä on johtamisjärjestelmät on, on, ollut kunnossa, on prosessit kunnossa, projekteja tulee hirveästi, mutta vaan tämä omaisuussalkku käytännössä on ollut se, joka, jossa on ollut ajantasainen tieto ja johon ollaan voitu luottaa ja, ja johtaa sitä asianmukaisesti. Muu tekeminen on ollut sitten liiketoimintojen yksikköjen tai ryhmien omissa tiedostoissaan, ja se ei ollut kaikkien nähtävillä. Niin tähän haluttiin lähteä miettimään muutosta, että miten, miten me päästään tähän kiinni, että, että saadaan tämä muukin kehittäminen ja toiminta, projektitoiminta näkyväksi. Ja siihen me asetettiin kolme tavoitetta Helenin portfoliojohtamiselle. Se pitää olla sillä tavalla, että me saadaan se kokonaisuus läpinäkyväksi. Kaiken, kaiken sen tekemisen pitää, pitää näkyä meille. Me halutaan priorisoida Helenin projekteja Helenin, tai projekteja Helenin näkökulmasta ja mahdollistaa projektien resurssien hallinta. Nämä olivat ne kolme, kolme päätavoitetta, kun lähdettiin miettimään tätä portfoliojohtamisen kehittämistä. Ja vuoden 2019 aikana me tehtiin tätä kehitystyötä meidän esiselvitysprojektissa. Me osallistettiin yli 70 helenelästä erilaisiin työpajoihin ja, ja, ja kyselyihin. Lähdettiin miettimään, että mitä, mitkä on sen nykytilan haasteet, että päästään siihen parempaan. Ja sieltä nousi esiin muun muassa niin kuin tämä, että tarvittiin toimenpidetasolle D-luokka. Minimikirjauksille piti, piti määritellä ää, tavoitteet. Ja myöskin lähdettiin miettimään sit sitä salkkurakennetta jo, jo alustavasti, että... Mitä se voisi, voisi olla? Ja minimikirjauksista, niin tässä on yksi esimerkki, että lähdettiin siitä, että pitää olla tieto siitä, että mitä tehdään, miksi tehdään ja kuka sitä tekee ja ketkä siihen osallistuvat, milloin se alkaa ja milloin se loppuu. Hyvin, hyvin lyhyt, mutta, mutta kuitenkin hyvin informatiivinen kokonaisuus. Ja sitten lisäksi myöskin tässä raportoinnissa. Niin pitää tietää se, että se status, onko se nyt käynnissä, mikä se liikennevalo on projektissa, ja, ja, ja myöskin tämä tilanteen yhteenveto, että mitä siellä ollaan tehty. Niin nämä olivat ne pääasiat, mitä haluttiin, haluttiin näistä minimikirjauksista tuoda esiin. Ja oli todella hyvä, että ne käytiin läpi, koska silloin saatiin porukka sitoutumaan tähän. No sitten, mitä on, on uh, hyvä projekti? Portfoliojohtaminen. Niin me tehtiin tämmöinen määritelmä, että se tarkoittaa riittävän tasoista koko Helenin yhteistä, yhteistä projektikokonaisuuksien seurantaa, jotta mahdollistetaan tämä strategian toteutuminen, koska projektit on kuitenkin se merkittävin tekijä, jolla, jolla strategia saadaan toteutettua. Ja tämä vaatii totta kai niin kuin ketteriä toimintatapoja, mutta myöskin sitten taitoa, että tehdään niitä päätöksiä ja tuodaan ne päätökset näkyviin. Ja yhteiseksi työkaluksi valittiin Thinkin portfolio. Meillä oli totta kai käytiin läpi muitakin vaihtoehtoja, mutta tämä osoittautui parhaaksi valinnaksi. Ja tämä järjestelmä on kaikki, kaikille avoin. Ja, ja tota niin, niin samalla pystytään luopumaan näistä office, erilaisista Office-dokumenteista, on ne Word ja Excel ja PowerPointia. Täällä on koko ajan mukana tämä portfoliojohtamisen tavoitteet, että saadaan se kokonaisuus läpinäkyväksi. Pystytään priorisoida Helenin näkökulmasta projekteja ja, ja mahdollistetaan se resurssien hallinta. Ja dokumentaation taso se vaihtelee eri tyypeitä. Nyt meillä ei ole enää ABC-malli, vaan meillä on d malli Eli saatiin tämä, tälle D-luokalle, tälle toimenpidetaso tekemiselle oma, oma, omat määrittelyt. Ja lisäksi se, että, että me saadaan niin kuin erilaisia salkkunäkymiä muodostettua, niin tämä oli erittäin tärkeää, että on se sitten niin kuin prosessin mukaan, liiketoiminnan mukaan, jonkun strategisen tavoitteen mukaan, henkilön mukaan tai minkä ryhmän mukaan, että saadaan niin kuin se näkyvyys siihen tekemiseen sitten, riippuen, että mitä, mitä tietoa haetaan sieltä. Mutta tämä niin lyhykäisyydessään se, että mitä se hyvä projektijohtaminen Helenillä tarkoittaa. No, miten tähän sitten, tästä eteenpäin sitten, kun oltiin tämä malli saatu, niin lähdettiin miettimään sitä, mitä Thinking Portfolion POC-vaiheessa, Proof of Concept-vaiheessa, niin tavoitellaan. tämä tehtiin vuoden 2021 ensimmäisen puolen vuoden aikana, ja, tähän saatiin osallistettua iso määrä heleniläisiä, että se oli kaiken kaikkiaan ollut todella, Todella arvokas asia, että heti alusta asti on osallistettu paljon porukkaa. Mutta täällä on edelleen tämä avoimuus, resurssointi ja priorisointi, se on ollut johtavana tekijänä. Mutta päästiin testaamaan sitten näitä uutta, uutta tätä D-projektin käyttöä. Projektiaiheet saatiin hienosti näkyviin tuonne tiekarttoihin. Päästiin testaamaan monipuolista raportointia ja päästiin eroon näistä office-dokumenteista. Ja lisäksi Tärkeimpänä varmasti yhtenä niin on, että saatiin yksi toimintatapa tähän projektien johtamiseen, koska meillä on kuitenkin ollut hankejohtamisella vähän omanlaisensa ja sitten investointiprojekteilla pikkusen omanlaisensa. Että samat asiat siellä on ollut, mutta, mutta vähän eri näkökanta kuitenkin. No sitten kesällä 2020 päätettiin, että otetaan tämä käyttöön. Ja se päätös tehtiin sillä tavalla, että otetaan käyttöön toiminnan kehitys järjestelmä- ja tuote- ja palvelukehitysprojekteissa. No, siinä tietysti ensi alkuun me piti lähteä miettimään näitä integraatioita. Pidettiin paljon koulutuksia ja saatiin porukkaa viemään niitä projekteja järjestelmiin. Lähdettiin pitämään tämmöisiä kyselyklinikoita viikoittain. Lähdettiin miettimään sitä salkkuja vastuutusta. Saatiin salkkuja pikkuhiljaa siinä käyttöön. Tehtiin ohjeistusta, viestittiin eri, eri, kanavissa. Ja sitten tota, nyt viimeisimpänä viime kesänä niin saatiin vielä HSV-sähköverkko mukaan samaan ympäristöön. Toki ne on niin kun, ä, on sillä tavalla, että ne on erikseen siellä, mutta sitten kun meillä on konsernin yhteisiä projekteja, niin me saadaan se näkyviin kumpaankin ympäristöön. Eli se on ollut todella positiivinen asia. Tästä integraatiosta, niin tärkeimpänä oli varmasti tämä AD-integraatio, käytettävyyden kannalta, että käyttäjät pääsee vain klikkaamalla sinne järjestelmään. Se saatiin toteutettua aika vikkelästi siinä. Sitten sen jälkeen lähdettiin toiminnanohjausjärjestelmästä IFS tuomaan käytettyjä kustannuksia ja kirjattuja tunteja projekteille, koska meillä kuitenkin projektit edelleen pyörii siellä. Jos niihin liittyy laskuja, niin, niin ne täytyy perustaa sinne tai halutaan kirjata tunteja, koska tuntikirjaus tapahtuu siellä kuitenkin edelleen. Sitten on tämä Power BI-integraatio, ja, ja sitten muitakin on tulossa vielä. Mutta tästä Power BI-integraatiosta, koska meillä on johdon työkaluna tämä Power BI, niin sinne ollaan viety sitten muun muassa tämä myös Thinkin Portfoliosta projektitietoja, että siellä näkee salkun projektimäärät, ennusteet, budjetit, käytetyt, mikä se aikataulu ja kustannustilanne on, tilannetiedot. Ja sit lisäksi myöskin viedään muista, IFSstä ollaan viety sinne, että pystytään yhdistelemään näitä tietoja siellä. Ja lisäksi siellä pystytään tehdä projektien analysointia, muun muassa läpimenoaikoja ollaan, ollaan lähdetty analysoimaan sitten, kunhan ollaan se data vaan saatu tuonne järjestelmään sisään ja, ja, ja projekteja viettyä läpi. No, näistä äh, työkalun hyödyistä, niin... niin tässä on nyt todellakin se hyöty, että kun projektit, tiedot löytyy yhdestä paikasta, niin sitä on helppo lähteä etsimään. Kehitysprojekteilla, investointiprojekteilla toimintamallit on saatu yhtenäistettyä. Tämä työkalu itsessään on, on, on helppokäyttöinen ja intuitiivinen, ja sillä mahdollistetaan tämä projektien resurssointi ja monipuolinen ää, raportointi työkalu sinänsä itsessään, että siellä on, on ollaan, ollaan rakennettu kaiken näköisiä raportteja siellä jo tähän mennessä. Mutta näistä haasteista niin tärkeimpänä nostan esiin tän, että se on ihan sama mikä tai toimintamalli meillä on tai mikä järjestelmä, mutta nämä yksittäisen projektin tiedot täytyy edelleen kirjata sinne järjestelmään ja päivittää ku, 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 kuukausittain. Eli tämä on se johtamishaaste, joka on edelleen olemassa, mutta tähän on yritetty taklata sille, että, että, että meillä on ne salkunhoitajat, jotka huolehtii siitä, että, että se projektisalkku on ajan tasalla ja patistaa porukkaa ja myöskin viestittää sitä, että, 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 että tätä tietoa hyödynnetään ja käytetään johtamiseen, koska se, se on tärkeää sen projektipäällikön tietää siellä, että, että näitä tietoja hyödynnetään, koska se on muuten aika turhauttavaa täyttää sellaista, jos kukaan ei ole kiinnostunut siitä. Opeista, niin tämä oli erittäin tärkeää, että lähdettiin tämä prosessi edellä kehittämään tätä hommaa. Et ekana mietittiin uudelleen vielä se meidän projektiportfoliojohtaminen, koska pieniä muutoksia siihen tuli joka tapauksessa, ja saatiin osallistettua jo siellä alkuvaiheessa sitten nämä henkilöt siihen, niin se oli erittäin tärkeä asia. Ja Tämä toimintatapojen muutos, niin siihen pitää varata aikaa, koska meillä tehtiin samanaikaisesti tuote- ja palvelukehitysprosessia, mietittiin uudelleen, niin sen tai niiden projektien vieminen tonne vaatii kuitenkin aikaa ja sen, sen omaksuminen, sen uuden toimintatavan omaksuminen kestää aina jonkun, jonkun hetken, että se saadaan tehtyä. Tähän kannattaa varata kyllä paljon aikaa. Ja pala kerrallaan valmiiksi. Tehdään yksi, yksi kokonaisuus ja sitten sen jälkeen mennään seuraavaan, ettei ahnerita liikaa niitä kerralla, vaikka kuinka mieli tekisi. Ja integraatioihin, niihin kannattaa varata aikaa, koska kun ne saadaan toimimaan, niin käyttäjät ovat erittäin tyytyväisiä sen jälkeen. Sitten nämä kyselyklinikat kerran viikossa on ollut, ollut ihan toimiva homma, että, että voi tulla sinne kysymään mistä vaan asiasta. Ja, ja nyt meillä on vielä tarkoitus sille että vähän niin kuin, Laitetaan vähän erilaisia teemoja sinne, niin saadaan sitten parannettua sitäkin Antia vielä enemmän. Ja sitten tämä osallistaminen, että siellä kun pokkivaiheessa otettiin, tietysti jo tuossa prosessin kehittämisvaiheessa otettiin porukkaa mukaan, mutta myös siinä pokkivaiheessa otettiin melkoisen iso määrä porukkaa testaamaan tätä järjestelmää ja viemään niitä projekteja, niin tämä käyttöönotto on ollut huomattavasti helpompaa kyllä sen, sen takia. Ja tietysti koulutuksia ei ole ikinä liikaa, että aina pitää, jos joku pyytää, niin heti, heti vaan järjestetään ja sitten tämä tuki, että pyritään ratkaisemaan niitä haasteita, mitä siellä tulee, niin, niin välittömästi ja ohjeistusta tarpeen mukaan, että, että toki ei kannata liikaa tehdä, koska sitten taas se niin kuin punainen lanka häviää sieltä helposti, jos, jos liian seikkaperäisiä ohjeita tekee. Että riittämässä määrin, mutta, mutta kuitenkin. Niin kuin, äh, joku, joku ö, taso siinäkin, että ei, ei, ei liikaa. Ja viestintää, sitä ei ole ikinä liikaa. Että eri kanavissa, on se sitten intraa tai teamsia tai sähköpostia, niin, niin sitä, sitä pitää ehdottomasti olla. Että pitää viestittää, että turha olettaa, että lukee pelkästään sähköpostista jonkun tai intrasta, vaan montaa eri kautta. Ja sitten tämä jatkuva seuranta ja salkku ja vastuutus, niin se on niin kuin erittäin tärkeä, että se, se saadaan. Niin kuin käyttöön sitten kunnolla se järjestelmä. No, mitä kehitystyötä on menossa ja tulee, niin nyt on tällä hetkellä tämä projektien talousasiat, eli me halutaan kuukausitason budjetointia ennustamista ja sitä käytettyä tietoa sinne, jotta pystyttäisiin ottamaan näitä investointiprojekteja tänne järjestelmään, niin tämä on ehdottoman tärkeää saada kuntoon. Erilaisia raportteja, niitä niitä tarvitaan koko ajan integraatiota, on, on tulossa lisää, se on kuitenkin aina, että jos jossakin täytetään jotain tietoa, niin se on hyvä siirtää sitten sinne seuraavaan paikkaan jatkojalostukseen. Ja käytettävyyttä, miten ikinä pystytäänkään parantamaan, niin se, se on aina, aina sitä pitää tehdä. Ja sitten on varmasti tämä projektien ja investointien hyväksyntäkierrot, niin, niin tässä mä uskon, että ainakin nämä projektien hyväksyntäkierrot tuo semmoista, ryhtiä siihen salkkuun, että nähdään aina, että, että, varmasti, että tämä projekti on hyväksytty, että, että omistaja käy klikkaamassa sen hyväksynnän sitten. Ja samoin sitten, sitten nämä, näitä analysointeja, niin kuin on tullut esiin nämä läpimenoja, projektia läpimenoja, että niitä varmasti tullaan tekemään sitten ja, ja, muitakin analysointeja, koska taas sitten ehkä muualla siellä Power pystyy niitä tekemään sitä paremmin. Mutta että se data on kuitenkin täällä tai sitten niin saadaan hyödynnettyä sitä. Ja sitten nämä projektien resurssointi ja priorisointi, niin niitä, niitä tuota resurssointia on, on lähdetty tekemään, mutta, mutta kuitenkin se täytyy saada vielä, vielä laajamittaisemmin syötettyä niitä, niitä tuntiarvioita tai päiväarvioita sinne järjestelmään, että, että saadaan se hyöty irti, nähdään se kokonaistilanne. Ja samoin sitten tämä projektien priorisointi, niin totta kai sitä tehdään joo, mutta että, että lähdetään miettimään, että onko jostakin muista työkaluista siinä, siinä hyötyä sitten. Mutta mikä parani, niin äh, tässä oli näitä tavoitteita, mitä ennen käyttöönottoa asetettiin. Äh, kaikki projektit, niin ne ei ole vielä yhdessä paikassa, meillä on IFSS edelleen nämä investointiprojektit, äh, mutta ku, kuitenkin sitten taas toiminnan kehitysprojektit, järjestelmäprojektit, tuotepalvelukehitys, sitten meillä on muitakin projekteja, on sinne ollaan jo viety, eli, eli lisääntymässä määrin. Sitten tämä yksi projekti, yhden projektin äh, salku vastuulla, niin se on, on, on toteutunut, saadaan se, kuitenkin se päätäntä sinne, sinne sen yhden salkun vastuulle. Sitten on mahdollistettu tämä projektien resurssointi, saatu näkyvyys Helenin kaikkiin projekteihin myös tämä D-luokka, ja otettu käyttöön Helenin uusi projektiportfoliojohtamisen malli. No, tämä priorisointi on vielä, nämä yhtenäiset käytännöt vaatii vielä pientä jumppaa, ja samoin sitten tämä läpimenoaikojen lyhentämisen varmistaminen, että saadaan siitä analyysiä. Ja sitten yhtenä tärkeimpänä tietysti, että saatu yhtenäinen toimintatapa tähän projektien johtamiseen, että ei ole enää sitä investointimallia tai hankejohtamisen mallia, vaan se riippuu sitten projektityypistä sitten ja luokasta, että mitä, mitä, sinne tarvitaan sitten viedä. Ja järjestelmässä tällä hetkellä siellä on, on yli 800 projektia, että on, on niitä jonkinnäköinen jonkin määrä jo, jo ilmaantunut ja osaan tietysti tai vaiheet vaihtelevat hyvinkin paljon. Kiitoksia paljon ja jos tulee kysymyksiä, niin saa olla yhteydessä. Kiitos, hei!